1. Kätski. 316. Lasse Vireen. 317. Star Trek-leffat, joiden järjestysnumero on pärillinen. Ykkönen ja kolmonen ihan paskoja. Mä oon pitänyt semmoista listaa asioista, mitkä on parasta elämässä. Ja alun perin mä tein tätä listaa lahjaksi mun äidille. Sä söit 3 viikon annoksen masennuslääkkeitä, purkillisen asperiin ja paketillisen antihistaminen. Et sä oot luultavasti paljon terveempi kuin minä. Jos sä haluat tappaa itseäsi, niin hyppää kerrotsellon katolta alas. La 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 la. 123 321. Tässä listassa ei mikään saa olla niinku paremmuusjärjestyksessä. 1 000 000 äänilevyn kuunteleminen ensimmäistä kertaa. Isä soitti ja sanoi mulle, että mä rakastan sua. Mä rakastan sua. Ja mä sanoin, että isä, sentimentaalisuus ei sovi sulle.